Nyt se kuvaa. Mä nyt on yö oltu täällä Porvoossa ja lähdetään ajaa sitten kohti Lahti Launeen katu. Oliko se 86? Lidli. Kuvataan nyt sitten tää pätkä tästä Porvoot. Mä en tiedä yhtään missä me ollaan. Mennään ihan navigan mukaan vaan. Tosiaan ollaan matkalla sitten Launeen katu Lahti. Lidliin ostamaan jotain herkkuja sitten siellä. Syötävää. Sinne on vielä matkaa, vielä ollaan Porvoon valossa tässä näin menossa. Joo, ja ilmat on hemmotellut kyllä. Välillä satanut
on vaihtelevaa, välillä sataa ja sitten tuolla, olikohan se eteen Forssaan, kun tipahti lämpötila 12 asteeseen, niin mun piti laittaa vähän lämpöä auto, lämmitystä päälle auto. 400 metrin jälkeen aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista. Että tälleen tämä matka nyt menee eteenpäin ja kiva juttu. Metrin jälkeen aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista.